Me tulemme taas, kun on saapunut, siis touhu täyttää pitäis toimiston. Eipä haittaa ees tehtävän työn kiperys, kunhan mööpelit mainiot on. Älä Veikkonen turhia huoli, hanki harkittu konttorituoli. Silloin hoituu myös terveyspuoli, ja taas laulusi helkähtää. Me tulemme taas, oi toimisto, hoi, laulu Martelan soi, ja se soi, ja se soi. Me tulemme taas, kaiku viestiä toi, me tulemme, taas. Viihtykää työssänne, toivottaa Martela.